Tervetuloa Valperyyhtyeen YouTube-kanavalle. Tänään tulee vähän uutta, tai tämän videon muodossa tulee uutta. Löytyi tämmönen treenikämppäkasetti. Tämä on ollut kesäkuu 92. Nyt kun muisti pätkii, niin mä en muista, että onko tämä nyt ollut ennen älppärijulkaisu vai älppärijulkaisun jälkeen. On tullut biisejä, koska täällä on on uutta kamaa tai semmoista, mitä ei ole julkaistu. Ja mä luulen, että tää on tullut, näitä on ruvettu älppärin jälkeen treenailemaan näitä juttuja, koska tässä on ihan uusia biisejä. Ja esimerkkinä tulee tällainen, kun huudetaan ja lauletaan. Tässä on ilmeisesti 3-4 kertaa tähän kasetille sitä on jyystetty treeneissä, ja mä noukin nyt yhden version. Näissä on aina tietysti näissä treenikämppäkaseteissa on se, että balanssit ja kaikki on ihan niin kuin, sinne päin. Ja, mutta sanotaan, että jos olisi nyt tämmöinen indie-artisti tai tämmöinen kasettikeisari niin kuin siinä mielessä, niin nämä on ihan semmoista, mitä voisi heti julkaista. Ja itse asiassa itse olen niin kuin asiasta erittäin kiinnostunut ja siitä semmoisesta tekemisen meiningistä, että ei niin kuin hierota juttuja, vaan niin kuin heitetään jutut kehiin. Jees, ei muuta kuin tämmöinen erittäin harvinainen juttu siinä mielessä. Ja tässä on ihan hyvä meininki ja hyvä sanoma. Ei muuta kuin ensi kertaa. Moi moi. Tullaan mistä vaan, mennään mihin vaan, huudetaan ja lauletaan aina. Ei niin sopikoja, huudetaan ja laulataan.